Rajavartiolaitos ja Puolustusvoimat on tehnyt tässä harjoituksessa yhteistyötä hyvin ja tiiviisti, samoin pitkään. Eli tässä on pari vuotta suunniteltu näitä harjoitusperusteita ja loppua kohden kiihtyen ollaan tätä suunnittelua viety ja nyt ollaan päästy yhdessä myöskin harjoittelemaan. Eli hyvin moninaista monella portaalla ja jatkuvasti menty eteenpäin sillä tavalla, että yhä enemmän sinne yksikköön ja jopa joukkuetasolle tämä suunnittelu on viety. Meillä on tosiaan omaa henkilökuntaa, varusmiehen reserviläisiä, vajaa 800 kappaletta tässä harjoituksessa. Ja me ollaan lakisääteisessä Rajavartiolaitoksen tehtävissä, sotilainen maanpuolustus osana maavoimia. Tässäkin harjoituksessa ne on tehtäviä, missä me ollaan, eli kentällä, esikunnissa, johtopaikoilla ja niin edespäin. Rajajoukolle tyypillinen tehtävä on tuolla sissitoimintatyyppinen tehtävä ja tarkoittaa sitä, että ollaan tuolla maastossa isoilla alueilla sissinomaisesti siellä ja ryhmä ja partio koossa ja tämä on meille tyypillinen ja perinteinen taistelumuoto. Meidän reserviläiset on saanut reserviläiskirjeitä ihan vastaavasti kuin muutkin reserviläiset, eli valtaosa on saanut ja tietenkin meillä on semmoinen erityispiirre, että meidän joukossa on paljon meidän omaa henkilökuntaa. Rajavartiolaisen rooliin kuuluu se, että me olemme aina tuolla valmiina, eli normaalioloissa, ja sitten jos kriisi tulee, niin meillä on lakisääteinen tehtävä, ja se tarkoittaa sitä, että rajamiehet on aina siellä valmiina, niin tässäkin harjoituksessa me ollaan oltu valmiina ensimmäisten joukossa.